teillä on nyt uusia halaoluita tullut. Mitä on Hanoissa? No, meillä on 3 tällaista talveen sopivaa kausiolutta tänään tarjolla täällä. Ensimmäisenä meillä on tässä Jaakobsen Panimon Brown Ale. Tällainen brittityylinen, perinteinen, paahteisen, hedelmäinen Brown Ale. Se on tumma, paahteinen, vähän kypsiä, kuivattuja hedelmiä, mutta tuoksussa myös sellaista vihreä omenan hedelmäisyyttä ja lievää paahteisuutta. Loistava olut tällaiseen kylmään syysiltaan. Joo, meillä on sitten 2 muutakin. Me otettiin samalla kun kausioluita tehtiin, niin otettiin vähän useampia. Toinen tumma olut on Grimbergenin Tapolambre. Belgialainen luostariolutyylinen tumma makea eili, jossa on hedelmäisyyttä ja paahteisuutta sopivassa suhteessa. Olut on loistava nautiskelujuoma, mutta myös loistava ruokajuoma vaikka vähän tiukemman pihvin kanssa tai sit suklaisten jälkiruokien kanssa. Cheers! Ja sitten Ipako oli tässä. Pitäähän sitä nyt Ipaankin olla vielä tavallaan. Pitäähän nyt Ipa olla, ne. Joo, eli Jaakobsen Jakima Ipa, joka on tällainen klassinen West Coast Ipa, eli vahvasti humalavetoinen olut, jossa on 4 eri humalaa ja reilusti katkerahumalaa myös. Että ei, sanotaanko, että ei pelkästään tuoksussa ja aromissa, jossa ne ovat kyllä hyvin esillä, mutta on myös maussa ja jättää pitkän humalan tuoman jälkimaun suuhun. Hedelmäinen täyteläinen runko, joka riittää kuitenkin tälle humalamäärälle ja loistava ruokajuoma vaikka fish and chipsin kanssa tai tuollaisen jenkkityylisen mausteisen burgerin kanssa. Cheers! Cheers! Ja näiden tuoreuden ja laadun takaa Craftmaster, eli kertakäyttöastia, joka ei ole missään vaiheessa lisätyn hiilidioksidin kanssa tekemisessä tai ei kohtaa happea, joten olut säilyy tuoreena avaamisen jälkeen jopa 30 päivää. Ja se tuoreus ja tuotteen hyvä laatu on pääsyy, minkä takia Craftmaster on lanseerattu, ja sitä on nykyään meidän asiakkailla jo noin 70% on tämä järjestelmä käytössä. Vapaalaskuiset hanat lisää oluen kulttuuria ja oluen kaatamista, opettaa meidän asiakkaat tarjoilemaan oluen oikein.